vastuulliset palvelut osaamisryhmässä meillä on matkailun, liikunnan ja liiketalouden koulutusvastuut. Matkailuhan on Lapissa ollut pitkään jo erittäin tärkeä toimiala ja se on tunnistettu myös täällä Lapin ammattikorkeakoulussa. Kestävässä matkailussa huomioidaan eri kestävyyden ja vastuullisuuden näkökulmat, esimerkiksi ekologinen vastuullisuus, sosiaalinen vastuullisuus, kulttuurinen vastuullisuus ja taloudellinenkin vastuullisuus. Eli moniulotteinen ilmiö on kyseessä ja tämä haastaa matkailualaa myös niin kuin kaikkia muitakin aloja. Tutkimus- ja kehittämistoiminnassa meillä myös toiminta tähtää siihen, että tuetaan alueen elinkeinoa, mutta myös sitten otetaan huomioon ne kestävyyden eri näkökulmat. Palveluliiketoiminnan osalta vastuulliset palvelut tuottaa koulutustarjontaa organisaation ulkopuolelle, mutta myös sitten erilaisia tutkimus- ja kehityshankkeita. Opiskelijoilla on myös mahdollisuus tulla mukaan näihin erilaisiin projekteihin ja hankkeisiin ja tehdä sellaista elinkeinolähtöistä opintopolkua. Liikunta-alalla on nostettu kehittämisen kärjiksi valmennusosaaminen sekä urheiluliiketoiminta sekä myöskin luontoliikunta- ja luontokasvatusosaaminen. Meillä on urheiluakatemia yhteistyötä, missä esimerkiksi liikunnan alan opiskelijat pääsee näihin harjoittelutehtäviin Lapin urheiluakatemiassa. Sitten meillä on hankeyhteistyötä. Viimeisin ja tässäkin tilassa, missä nyt ollaan, niin on oppimis- ja testausympäristöjen kehittämishanke, millä on sitten saatu päivitettyä ja uudistettua tätä infraa. Ja tarkoitus on tietenkin se, että saadaan sitten siihen toimintaan niin kuin lisää laatua ja tehokkuutta. Ja siellä kohderyhmänä on muun muassa opiskelijat ja urheilijat ja kuntoutujat ja ihan tavalliset ihmiset. Liiketalouden puolella on vahvana osaamiskärkenä taloushallinnon osaaminen ja koulutustoiminta, ja se on myöskin osoittautunut varsin vetovoimaiseksi hakijoiden ja opiskelijoiden keskuudessa. Lapin ammattikorkeakoulu niiden työelämäyhteyksien ja niiden opintojen niin kuin monipuolisuuden kautta niin aukesi sitten, että mitä kaikkea sitä voi tehdä. Ja kyllä itsellekin sitten loppupeleissä oli yllätys se, että mihin kaikkeen tradenomitutkinto taipuu ja mihin kaikkeen sitä osaamista sitten kumminkin työelämässä halutaan hyödyntää ja kyetään hyödyntämään. Meillä on perinteisesti ollut erittäin tiivis työelämäyhteistyö ja kiinteät kumppanuussuhteet alueen yrityksiin ja muihin organisaatioihin. Ja tämä näkyy selkeästi siellä opiskelijan polulla muun muassa opiskelijatoimeksiantoina, opinnäytetyötoimeksiantoina ja hyvinä harjoittelumahdollisuuksina tällä alueella, mutta myös ihan kansallisella tasolla.